Tää Tää. Heti kontenttia vai? yes, very good content. Missä nukuit? Sä luulet missä mä nukuin. Ei mua päästetä sinne sisään. Nappia kaikille soissa. Kettu taas täällä. Hyvää päivää. Tänään pidetään tämmönen autovlogi. Tää äijä nukkuu sen autossa. Vittu. Elikkä me mennään nyt postiin hakee mun koneosat ja sitten me rakennetaan mun tietokoneen. Yeah. The fuck you doing? Oh. Sä otat ne molemmat. Voi! Okei. Okay. Siellä maksat jos nää haijoo. Ei vittu. Mä voin ottaa sen toisen. En osaa sitä päällä ota sitä. Kaikki. There's my shit. You mean our shit. Tää on kommunistinen valtio. Vittu kun vatka. Missä on ne karkit? That's some fire shit. Juuso rakensi niin hyvin tän koneen, niin eiköhän se oo ansainnut nämä. Joinks vittu. Nää mun. Hello! Hello MTV! Eiks sulla hyvä reini? Mitä vittua? Äijät, what up, it's Alpote Vlogger. Say hi man. Hyvää huomenta. We going to the Kylähuuts. So, yes. Ootteko nähnyt jo Vaaketun-auto? Rekkari heti. Hei, kattokaa siellä se asuu. Kahtoko siinä on rekkari? Mä näytin sen vahingossa. Iska antoi mun istua nyt etupenkillä. Te oot kunnolla yhteen saatana. Okay guys, we going to the S-Market with my dad. Perkee nyt juosta aina kun ne näkee meidät. Ei saatana. No niin. Vittu ne tunnistaa mut. Miten me ostetaan? Sotepakat mei. Sä oot matkalla, sä tarvitset jotakin helppoa syötävää. Kato kun on vitun söpö. Miksi mä otin sut tänne mukaan? Eikö? Kumpi ajo? A. L. B. O. O. N. N. E. E. K. Say nigger. Taimi jääty. Jää, eikö sä oot tänne? Eikö? Hei. Iskä jätä. Smurfin mälle. Sitten. Kaikki kahtoo meitä kun me kuvataan. Hiki vitun sieppari. Hikisieppari. Sen nimi on Hikisieppari. Somebody go the police. Siis tää on tätä mitä Juuso käyttää. Voi. Se on hyvä kamaa. Eikö? Juuso lempia. Mä ite käytän tätä näin, kato. Kato nyt. Yes. Samanlaiset hiukset. It's the same thing, what the hell? Mikropizza. Mistä lähti? Valmista reissumiestä kuule. Mitä? Kaikki ajattelivat, että tää on nyt sponsoroitu videokin, that's it auto. Okei, mitä sulla nyt on? Sulla on smurfikimppari, Daim järjö ja Tonnikala kolmioleivät. Ja autossa on. Ja autossa... Joo. Ja sun pitää ajaa paljon 400 kilsaa. Back to Urjala. Matsi. Joo. Mennäänpä nyt pois tätä. K18 alueella. Mä oon 15. Hei! Sä oot 18. Mikä jääkärry. Okei, no niin Juuso nauraa nyt toisten ihmisten koirille.
Ja... Jääkarhu. Okei, no niin. Mä en halua kertoa tätä tarinaa, mutta... Juuso nukkuu autossa. Juuso näyttää kuinka sitä jäätyy. Sä otat ensin jäätynä. Ajat roskat tuonne. Noin. Noin. Auto starttii. Joo. Joo. Noniin. Veikko pyräitte jo. Noniin, syö sitä jäätyä. Mä kuvasin. Pitää saada 10 minuuttia. Niin 10 minuutin videot. Juuso syö jäätyä. Tuo oli muuten stop-risteys. Tässä sarjassa kuvatut tapaukset pohjautuvat tositapahtumiin, mutta yksityiskohtia on muutettu asianosaisten suojelemiseksi. Poliisi, huomenta. Huomenta. Onks meidän takana? On sekä pari mopoa. Mitä kuuluu? Kängi takana, vittu me kuova. MC Helperi. Ja minä muistan vittu. Ai kato. Mitä? Tuossa on kyltti, että varo mustia lapsia. Joo. Ei täällä mitään uskoa. Se meni kelankaan. Jumalauta. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Joo, et jos sun pankkikortti vaikka jäi meille, niin mä voin postittaa se sen jälkeen kun mä oon tuhannut vähän rahaa.